Kiitoksia Katja. Lähdetäänpä sitten testaamaan tätä tekniikkaa, että saadaanko täältä vaihdettua mun esitys päälle. Ja sieltähän se ainakin näyttäisi minun silmiin räpsähtämään teille. Ja te, ketkä tietokoneella siellä, niin jos haluatte minun ja Pirkon ja muiden, keillä kamera päällä on, niin Naamarin tuohon isommalle näkyviin, niin siellä nykyisellä Teamsin yläreunassa on semmoinen, avaa ikkunassa, mitä hän siellä nyt lukee. Kuitenkin, eli sitten tuo esitys menee sinne niin toiseen ikkunaan ja voi siihen omalle näytölle sitten asetella niitä haluamallaan tavalla. Tämmöinen pieni digivinkki tähän alkuun. Mutta tänään ollaan tosiaan äh, aloittamassa meidän valmennussarjaa. Ja meidän ensimmäinen aihe on tosiaan tämä diginatiivi ja digijäykkistyön ääressä ja tosi hienoa, että meidät on kutsuttu hankkeen tiimoilta tänne, tänne sitten. Valmennusta pitää. Mä täällä kuuntelen, että jollakin oli mikki auki, mutta se meni kiinni. Oikein hyvä. Eli tämmöisiä pieniä pelisääntöjä tässä tietenkin alkuun. Eli jos ette ole äänessä, niin pitäkää mikrofonit kiinni. Ja kamerat saa olla koko ajan auki, jos haluatte. Et se on tosi kiva, että mekin vähän nähdään, että ketä siellä toisessa päässä on. Ja jos teillä tulee kysyttävää, kommentoitavaa, ne omat kokemukset on aina ihan parhaita, niin laittakaa ihmeessä tuonne chattiin tai nostakaa lapasta pystyyn, eli tuolla ylhäällä on tuommoinen nosta kädenkuva, niin pyytäkää siellä puheenvuoroa, me tässä seurataan sitä ja sitten meillä oli moderaattorina siellä myöskin oliko nyt Satu, mä olen maailman huono ihmisten nimiä, mutta kuitenkin niin, niin pongataan sit sieltä ja yhteiskatsomoista voidaan myös ottaa kysymyksiä, eli, eli, ihan reilusti voi sieltäkin sitten moderaattorit pyytää puheenvuoroa ja toimia äänenä. Eli saa vuoro vaikuttaa, vaikka meillä tämmöinen tiivis, tiivis setti onkin tässä luvassa. Mulla on tuolla pirkkolinjoilla mun kanssa. Hei Pirkko, iskikö sulla digipadikki loman jälkeen? No tiedätkö, ensimmäisenä mietin, että mihin minä tallensin sen ja sen ja sen. Ja tämä on aina, että, että nimet unohtuu kesäloman aikana ja monta muutakin asiaa, mutta noin lähtökohtaisesti se oli hienoa, että muistin kaikki salasanat. Entä sinä? Oh. Muistin salasanat, mulla on semmoinen logiikka niissä varmaan, se on varmaan huono asia, mutta, mutta kuitenkin, mutta tiedän että kollegani, joka oli neljä viikkoa, mä olin vaan kolme viikkoa, niin hän oli unohtanut salasanat ja joutui toimistolle sen takia ja, ja näin poispäin, mutta tota, kyllähän niin asiat oli aivan hukassa ja nimet hukassa ja, ja monet asiatkin hukassa ja mä uskon, että kun ihmiset on paljon lomalla mökeillä ja pitää sometaukoa, pitää läppärit kokonaan pois pois, menee metsään, no tälläkin hetkellä ollaan metsässä poimimassa sieniä ja muuta, niin, niin sitä niin kuin menee sinne alkukantaiselle tasolle ja pois, pois siitä digistä, niin se, sit se uudelleenkäynnistys ottaa taas aikaansa. Ja musta oli hauska tämmöinen vertailuesimerkki tuossa, me nykyään asutaan ihan ydinkeskustassa ja me Siis ollaan asuttu tässä pari kuukautta ja, ja paljon kuljetetaan kävellen nyt joka paikkaan. Eli semmoinen autolla ajaminen on nyt vähentynyt. Mä oon vuosia vuosia ajanut pitkää matkaa maantieajoa, ajoa, satoja kilometrejä saattanut tulla viikossa. Ja nyt kun mä menin tuossa viikonloppuna autoratti, mä olin, apua mun piti ajaa 120 tiellä. Mä olin sellainen, että miten tätä autoa ajetaan. Ja siinä tuli se, että kun valmistelin mielessäni tätä, tätä valmennustakin, että hei, tämä on ihan sama juttu. Että ne äkkiä tämmöiset asiat, vaikka ne olisi oppinutkin joskus, niin ne unohtaa, kun niitä reen. Ja se tekee auto, tuota, autoilla, kun aivoilla hirveän hyvää se, se, unohtelu, koska meidän kapasiteetti on melkoisessa täyskäytössä. Ja siitäpä se digipanikki monesti tosiaan johtuu. Kyllä. No hei, ää, ei ihan digipanikkia meillä, mutta kyllä me saatiin vähän sydämentykytyksiä tälle, tähän, tähän kärkeen onneksi tuon, tuon mentimeetterin kanssa. Mutta hei Pirkko, kerropa ihan lyhyesti, että kuka sä oot? Mitä sä teet? No mä oon ensinnäkin valmentaja. Ja mä voisin oikeastaan, tähän koulutukseen sopii semmoinen, mitä ei ikinä sanota, o, naisen oma ikä. Mä täytin just 58 vuotta ja ihana olla puhumassa tämmöisestä asiasta. Mä olen ensinnäkin tuolta Vaasan yliopistosta valmistunut ekonomi. Sen jälkeen pitkä työura hirveän erilaisissa hommissa. Tätä, ää, tätä oman, työajan, tai oman työura digimatkaa on kateltu pankeista brändirakennukseen, vaikka mihin myynti- ja koulutushommiin. Mutta, mutta, näin summa summarum, niin se mun ydinosaaminen on hyvinvoinnin ja, ja tuloksenteon yhdistäminen. Eli pystytään parhaimpaamme, vaikka on minkälainen paine päällä, kun me opitaan ohjaamaan itteemme ja aivoja muun muassa. Sä oot se aivoasiantuntija, niin kuin mä aina, <laughs> mä aina kutsunsa, että Pirkko tietää, mitä, tää tapahtuu, mitä siellä tapahtuu. Joo. No, mä oon taas tosiaan, niin kuin tuossa jo kuultiin, että Sanski on mun lempinimi, sanna Rihka on ihan koko etunimi, ja sillä muuten kutsutaan sitten lempinimellä huikkailla. Ja mun, mä, mä oon 44, se on, tässä koulutuksessa se on aika tärkeä, tärkeä sanoa, että mä oon 70-luvulla syntynyt kuitenkin 79, mä en ole ihan milleniaali, mutta siinä korvilla. Et en, ei, ei, ehkä ihan niin kuin kännykkädessä kuitenkaan vielä kasvanut ja, ja mun työura, mulla on pitkä johtamisura liiketoimintajohdossa, mä oon johtanut esihenkilöitä, ja ihan, ihan tota, suorittavaa tason työntekijöitä ja näin poispäin. Eli siellä, sieltä niin kuin se kaikki kumpua, Mutta mitä mä oon tehnyt nyt viimeiset vuodet, niin mä oon kehittänyt johtamista ja organisaatiokulttuuria. Ja erityisesti tämmöinen etä- ja hybridityö on mulla ollut hyvin vahvasti siinä mukana. Ja tämä kaikki digi- liittyy siihen hyvin vahvasti. Mutta myöskin sitten kun mä mietin sitä mun historiaa taaksepäin, niin aina Aina sen liiketoiminnassa on tullut joku uusi sovellus, uusi ohjelmisto, joku uusi ja sitä on aina valmennettu ja lähdetty viemään eteenpäin ja sehän pelottaa työntekijöitä ja aina pitää opetella uutta. Et, et kyllä se niin koko ajan tässä, ainakin minun työuran varrella, on ollut hyvin vahvasti mukana ja tämä viimeaikainen tietenkin kehitys on aivan hurjaa. Ja ehkä vielä mitä mä voisin itsestä sanoa, niin mä oon semmoinen työkavereiden helpdesk. Eli kun mä oon semmoinen, ehkä mä voisin kutsua itseäni digiuteliaaksi. Eli mä oon sellainen, että no katsotaanpa. Että jos joku on, että no hei, miten, et saaski miten tämä toimii, mä no en mä kyllä tiedä, mutta aletaanpa yhdessä selvittää. Että kyllä se sieltä, sieltä sitten tulee. Joo, ja niin kuin ehkä puheesta kuulee, niin olen kotoisin Oulusta, mutta asun siis nykyään Turussa, mutta en ole vielä opetellut murretta täällä. Mut Pirkko, sä olit, sä olit jo sillä kuuttakymppiä kohta sillä kolkuttelet, niin minkälainen oli se sun ensikosketus digiin? No mun pitää oikein miettiä, siitä on niin kauan aikaa, että eihän saa muista, kun se on pikkuhiljaa uinut mun maailmaan, mutta, mutta tota, kun ajattelee, että... Ähm, <laughs> Et kun on ollut tässä matkan varrella Playstationeita ja on ollut vaikka mitä, ja joka yrityksellä, missä olen ikinä ollut töissä, oma ollut tiimissä tai johdossa, niin aina on ollut uudenlainen digistrategia, ja sitten siihen on mennyt mukaan. Mutta kun ajattelet esimerkiksi siellä yliopistossa, kun graduatein, niin mähän tein sähkökirjoituskoneella kotona ja sitten leikkasin ja liimasin, kunnes oli nätin näköinen, ja sitten menin koulun koneelle ja kirjoitin sen oikealle tekstinkäsittelylaitteelle. Mä tuun kaukaa. <tuh> Tosi Ihana, kun Tuulalla on kamera päällä. Hei, ihana nähdä, että siellä nauretaan. Tämä on muuten hei tässä digissä semmoinen, kun olette näissä etäkokouksissa, niin koittakaa pitää kameroita auki. Se, se antaa niin paljon siihen vuorovaikutukseen. Pointsit hei Tuulalle. Me onneksi Tuula tunnetaankin etukäteen. Hän on tuommoinen ilopilleri. Ihana. Ää, joo. Hei, no joo, sä tuut kaukaa. Täytyy sanoa, että mä itse asiassa törmäsin ihan just semmoisen kuvaan itsestäni, kun mä pelaan kotona ala meidän ensimmäisellä tietokoneella Mikromikko 365 taisi olla se, niin semmoista GP-peliä. Ja se, sitä niin mietin, että se on varmaan semmoinen ensimmäinen kosketus siihen oikeaan teknologiaan, tähän nykyaikaiseen ajatellaan sitä. Ja sitten niin se, että no joo, mä oon ollut se lukiossa sillä että me oltiin ensimmäinen lukio, jossa oli sähköinen ilmoittautuminen kursseille oli just luokatalukia alkanut ja näin poispäin, että on päässyt vähän niin uraa uurtamaan tämmöisissä tietyissä kehitysaskeleissa. Mutta mut tosiaan, taas, mehän tehtiin VHS-alla lapsena semmoisia sketsejä, ja vanhat henkilöt muistaa pulttipoissit ja muut tämmöiset, niin me tehtiin niistä semmoisia toisintoja, että se olisi varmaan nykyään sit TikTokissa, jos niinku vielä tekisin, tekisin semmoisia. Mutta tähän, niin kuin mä tuossa aikaisemmin sanoinkin, että tämä teknologian kehitys on ollut tosi hurja. Kun mä mietin sitten omaa työuraa taaksepäin, niin mä oon tehnyt siis etäjohtamista paljon, kun mulla on ollut ympäri Pohjois-Suomen yksiköitä, joiden johtajana mä oon ollut, niin ei meillä ollut edes Teams, naisilla no, ollut Teams edes olemassakaan, mutta siis tämmöisiä etäkokouksia, kun sit vasta mä koitin miettiä, että olisikohan 2015. Et aika vähän aikaa, jos tässä niin kun lähdetään miettimään taaksepäin, että milloin se on sit tullut, tullut mukaan. Mutta sitten taas, no hei Pirkka, sulla on lapsia, mitä sun lapset? No nyt täytyy ensinnäkin tähän sanoa pohjalle, että tämä on hirveän hyvä huomata, että miten eri, tota, eri vuosikymmenien kasvatit suhtautuu digiin ja minkälaisia panikkeja me saadaan minkäkin ikäisinä. Ja sitten toinen puoli siinä on se, että minkälaista kulttuurista tullaan ja minkälaisia ihmisiä. Me ollaan hirveän erilaisia. Et esimerkiksi mun poika, joka on 30 ja mun tytär on 27, niin joo, heillä oli se PlayStation, mutta kun meidän perheessä ei koskaan, eikä myöskään mun omassa lapsu, lapsuuden perheessä koskaan kannustettu istumaan tai olemaan sisällä. Et meillä on treenattu, meillä on käyty peleissä ja meillä on touhuttu ulkona. Että Tavallaan, niin kuin esimerkiksi mun 30-vuotias poika, joka, joka on semmoinen digin hyötykäyttäjä, eli hän käyttää sitä, kun hän tarvitsee, mutta muuten hän kyllä niin kuin, touhua ihan muuta. Ja sitten mun tytär taas tämä 27V, jonka työssä on hirveän olennaista olla esillä esimerkiksi tietyllä tavalla somessa, niin hän hoitaa sen, mutta hänkin on heti kun se on hoidettu, niin painaa ulos tekemään jotain ihan muuta. Eli tavallaan se ei ole aina ikäkysymys, mutta se on myös ihmistyyppikysymys. Kaikki ei vaan tykkää istua aloillaan. Mm. Joo, ja tämä on hauska, kun me tätä mietittiin tuossa aikaisemmin Pirkon kanssa, että tosiaan, että sulla oli kolmekymppinen ja vähän vajaa kolmekymppinen. Mun esikoinen on 18 ja sitten on 16-vuotias ja sitten mulla on tämmöinen kuusivuotias myöskin eskarilainen. Ja, ja tota, se, että kuinka eri tavalla nämä kaikki, munkin kolme, käyttää sitä, sitä teknologiaa, että 18-vuotiaalla on ihan omat jutut, mutta hän ei esimerkiksi ole missään Facebookissa, eikä, eikä niinku, että on sitä, sitä ikäluokkaa sitten, että tietyt jutut on jo jäänyt pois, mitä sitten taas me ehkä kuitenkin käytetään ja, ja et on niinku koulussa just sitä ikäluokkaa, että on käytetty jo iPadia ja käytetään äh, tota, läppäriä aktiivisesti, ja sitten tietenkin tämä juniori, tämä 6V, niin sehän on osannut kolmevuotiaana jo käyttää kaikkia mahdollisia laitteita. Et sieltä se on opetellut englannit ja kaikki muut kielet ja värit, ja tiedän mitä se kohta puhuu. Et hyö hyö hyöty siinäkin tietenkin. Mutta se muuten, mikä on tosi jännä, niin nämä ei soita puhelimella koskaan. Oletteko paitsi mun aatella? lapset molemmat soittaa puhelimella. No, mutta ne Elikkä, on sen verran vanhempia. Se, eli, just näin. Eli se, minkä takia me näitä tässä jaetaan, on samalla, että me herätellään teitä siellä, että minkälaisia teidän ympyröissä ihmiset on digikäyttäjinä, minkälaisia te olette, ja se, että kaikki on ok. Me ollaan erilaisia. Se ei ole ikäkysymys, se voi olla ammatinvalintakysymys, mutta se on mitä suurimmassa määrin yksilöllinen kysymys. Eikö vaan, mistä me ollaan kiinnostuneita ja mistä tulokulmasta me tullaan. Just näin. Joo. No hei, mutta Pirkko, jos sun pitäisi kuvailla nyt ittees, niin mikä digipersoona näistä olisit? Oisiko sä tämmöinen digijäykkis vai oisitko sä digipanikoija vai enemmän sitten tämmöinen diginatiivi tai jopa semmoinen digiopas? No kyllä mä aloitin panikoijasta ja sitten mä seilaan siellä ja panikoijan välillä. Mutta jos siitä on mulle oikeasti hyötyy ja se on fiksu se ohjelma, niin kyllä mä sitten, no ei musta natiivia saa tietenkään millään tavalla, eikä oikein opastakaan, mutta, mutta siellä me heilutaan. Mutta että nämä on sillä tavalla mietitty nämä nimet. Voisi laittaa ehkä sen seuraavan Tämä Joo. Joo. niin se näki siinä. Niin, että nämä oikeasti vähän pistää miettimään. Tässä ei ole oikein semmoisia väliä. Mutta jos mun pitäisi yksi täältä miettiä, niin kyllä se taitaa vieläkin olla panikoja, kun pistää uutta eteen ja mä pelkään, että mä hajotan jotakin tai aiheutan miljoona vahingot. Joo. Eli nyt siis tämä, kun me aiheutettiin teille se digipanikki tuossa alussa, ketkä oli hyvissä ajoin linjoilla, niin, niin tota, mä, mä sen nyt ton, että te pääsette sinne äänestä. Nyt te pääsette äänestää, eli nyt se toimii. Niin pääsette, miettii itse, että mikä te olette. Mä, mähän on siis näistä itse toi, ehkä toi digi, eniten. Mä voisin sanoa, että mä oon aika diginatiivi ikäisekseni, mutta se johtuu siitä, että mä oon utelias ja rohkee. Vähän sillä lailla, että ne on aivan sama. Kyllä ne, kyllä ne siitä jotenkin suttaantuu. että ehkä mä kuitenkin, mä oon se opasta ihmiset kyselee multa ja mä sitten autan niitä. Mutta tosiaan menti.com on se osoite minne menette ja siellä se kysyy semmoisen koodin niin sinne tuo 6214, kaksi ja yhdeksän oli se viimeinen numero Joo ja, ja Pienen hetken vielä odotan niin sitten tuohon siirrän teille näkyviin Että minkälaisia Käppyröitä teiltä sieltä tulee eli nyt kun mä siirrän tän tänne näkymään niin jos ette vielä ehtinyt tota napataan, niin tuossa ylhäällä näkyy sitten tuo toi, toi tuota koodi. Tuolta pääsee hienosti tämmöiseen koko ruudun näkymään. Nyt kun on menis nuo ihme jutskatkin pois tuosta. No, pois sielläpä olkoot. Sielläpä olkoot. Mm, näin. Aika hyvin meillä on digioppaita paikalla. Ihan muutamia diginatiivejakin, tunnustaa, hienoa. Ja sitten on panikoijia ja jäykkiksiä. Panikoja. Nyt panikoijat löysi sen, sen koodin ja sen paikan, kun toi <tosin> Ja <uskals> painaa, <tosin> ettei <tosin> vaan mene puhelin <tosin> <tosin> Joo. Täällä Joo. naurataan siksi, että esimerkiksi minä kun aloitin työurani niin pankeissa, niin oikeasti virhe saattoi maksaa miljoonia, jos ei sitä pystynyt korjaamaan, niin sieltä jo on semmoinen peräisin, että jos mä teen työssä jonkun mokaan, taikka sitten jos on hirveästi pitäisi salata ihmisten tietoja, niin mä, että jos mä nyt painan tuosta napista tai tein tämän väärin, niin lähteekö ne kaikki tuolle viralliksi maailmalle sitten ne tiedot. Tässä voi olla hirveän monta syytä joskus vähän panikoida. Mm. Ja se on hyvä meillekin, kun tätä, tätä tiedetään vähän, että ketä teitä siellä on kuulemassa, että teille, ketkä olette ehkä niitä jäykkiksiä ja panikoijia, niin tämä sisältö auttaa teitä itseenne, kun käydään nämä kolme eri koulutusta tässä läpi kahden viikon aikana. Ja sitten taas te, ketkä olette siellä enemmän siellä opaspuolella, niin te tiedätte sitten, että kuinka te voitte auttaa niitä teidän jäykkiksiä ja panikoijia siellä. Omissa työpaikoissa, yrityksissä tai ystäväpiirissä ja näin poispäin. Ja jos te olette esihenkilöitä tai johtajia, niin iso asia muistaa se, että johtaja on johtaja silloinkin sitä seurataan. Ja, ja semmoista seurataan, joka huomioi erilaisuuden. Eli lähtökohdat ja johdettaville voi olla hirveän erilaiset. Ja sitten toisaalta, jos me ollaan johdettavia siellä tiimeissä, niin, niin, niin se, että, että annetaan itselle armoa. Tämä on ihan normaalia ja tänään selviää, että miksi se on ihan normaalia, että joku siellä työpaikalla tai minä itse panikoin. Hmm. Ja se, että kaikesta parastahan on tehdä itsestään inhimillinen ja tehdä itse niitä kokeiluja ja mahdollisia jopa virheitä, että kokeillaan, että hei testa taas nyt, hei miten tämä Teamsin polvaikka vaikka toimii täällä samalla kun ollaan etäkokouksessa. Hyvä, kiitoksia tästä. Sitten laitetaan se piiloon ja jatketaan tuolta. Pirkko. No niin. Lähdetäänpä kattoon. Katellaan näitä kuvia. Nyt koko ajan otettaisiin teitä enemmän sinne keskustelemaan. Tulkaa, kertokaa omia. Tota, nostakaa tosiaan sitä lapasta, sitä kädenkuvaa sieltä ylhäältä, jos teillä tulee joku ajatus mieleen. Tai sitten laittakaa sinne chattiin keskusteluun oma huomio. Mutta miettikääpä, että mikä kaikki saa ihmisen vastustamaan uutta teknologiaa, mikä saa teidät vastustamaan ja minkälainen teknologia on helppo ottaa käyttöön. Kun ajatellaan sitä, että esimerkiksi silloin kun me opeteltiin ajamaan pyörällä, niin ei, sekään, ei siitäkään nyt ilman verisiä polvia aina selvitty. Ja toisaalta kun mikroaaltouuni tuli, niin, niin kuinka sitä joskus pelättiin, että mitä säteilyä siitä nyt saa saatikka hissi, palataan siihen. Mutta sitten toisaalta laskukone oli aika helppo varmaan kaikkien mielestä, kun se oli niin selkeä. Mutta mitä teille tulee näistä, näistä mieleen esimerkiksi, ja palataan tähän vielä keskustellenkin, mutta että minkä takia tämä IT-teknologia, informaatioteknologia on vaikeampi kuin vaikkapa autolla ajo tai polkupyörä? uulalla kerrotta. ja kerro. Joo. Tervehdys vaan ihastuttavat naiset siellä ja kaikki muutkin. Tuota niin, itse asiassa ihan ensi ajatus mulle tuosta kysymyksestä tuli että, että se vieraus siinä kielessä, että ehkä me niin alennetaan itsemme jotenkin niin että en mä voi ymmärtää sitä kaikkea kieltä, mitä siinä käytetään, että on, on tietyllä tapaa niin, tuntee olonsa epämukavaksi, eikä aikuinen ihminen halua missään nimessä mokailla tai tulla jotenkin hylä, hylätyksi missään semmoisessa, että ei muka tietäisi jostain. Siis tämmöinen ihan eka ajatus tuli Joo, tai mieleen. ei ymmärtäisi semmoista ihan normaalia tota, digisanaa kuin selain. Mikä selain? Mitä minä tässä selaan? Ja se on natiiville, se ei, ole edes niinku, se ei käy edes mielen vieressä, että joku ei ymmärtäisi sellaista sanaa. Öö, Kommentia tulee, että tuntuu, että kaikki liittyy kaikkeen. Jos yhtä ei osaa, se vaikuttaa moneen muuhunkin tekemiseen. Just näin. Ja sitten siellä, kyllähän sinne tulee sitä, sitä kasvojen menettämisen pelkoa. Jos mä oon johtaja ja kaikki muut mun firmassa osaa paremmin. Jos minä oon yrityksen omistaja ja koko muu väki ymmärtää tästä asiasta, ja mä en kehtaa kysyä, että mikä on selain. Tämä sellainen mm. nyt tuli taas tämmöiseksi kuvaavaksi sanaksi, mutta se voisi olla ihan mikä vaan. Mutta mm. sen verran muuten sanon, että se oli jo 50-luvulla, kun keksittiin semmoinen sana esimerkiksi kuin bugi. Se oli, se oli tota, äh, naistutkija, amiraali. Mutta, mutta, siis nämä ei ole uusia juttuja. Tietokone buki keksitti jo ihan kaiken sitten, mutta kun nämä sitten on meille tavallisille ihmisille, jotka ei olla laivastoja amiraaleja, nämä tulee yhtäkkiä, nämä tulee hyökynä päälle, niin, niin, niin todellakin se, että kun tulee hyökynä päälle kauheasti informaatioteknologiaa, ja jos mä nyt näin teen, niin mitä tapahtuu? Siellä tuli hyvin just taas tämä pelko, että mitä kaikkea mä voin saada solmuun, tai vaikka se, että kuinka paljon, kun tiimi on hirveän kiireinen, kuinka paljon mä voin aiheuttaa vaivan näköä ja, ja haittaa muiden työlle, jos mä nyt taas täällä sekoilen. Että parempi olla tekemättä mitään. Täällä tosiaan, joo, täällä tosiaan chattikommenteissa tuli tuo pelko, minkä sä, sä sanoitkin, että pelko, että tuhoaa jotain, tekee jotain peruuttamatonta ja, ja sitten myöskin toinen äh, oli näitä huono, huonot käyttöliittymät, että ei ole aika, aikaa opetella uusia järjestelmiä ja on huonoja ohjeita, niin se tuskastuttaa ja ja tuota, joo, sanan vaan vielä. Entä sitten, kattokaapa tuota lentokonekuvaa. Kuin moni rakastaa yli kaiken istua lentokoneella, lentokoneessa? Kaikki ei välttämättä ole ollut, koska siitäkin voi selvitä. siis kuinka moni oikeasti rakastaa istua lentokoneessa? Ottaa huom... laittakaa sinne vaan. Lentopelko on aika yleistä. Siis Tuula, tykkäätkö? Loistavaa. Mä oon sparrannut sellaisia ihmisiä, joiden pitäisi oikeasti mennä mannerten välillä jatkuvasti ja heitä pelottaa. Ja siinä on johtajan työ vähän hankalaa sillä. Joo, täällä hy hyviä kommentteja tulee. Tota, no ensinnäkin tuolla on Petrille esitetty, Katja on esittänyt kysymyksen, että mikä on buki. No, Petri vastaa siihen, sitten me ei, me keskitystä siihen, siihen tota, hyönteiseen, mutta sitten tulee toinen kommentti. Ennen sanottiin, että paina tuosta näppylästä ja että kokonaisuus puuttuu. Ja sitten, että, että, välillä on kuin kiinan kieltä kuuntelusta. Paljon on englanninkielisiä lyhenteitä yrityksessämme. Joo, ja nyt tuli tämä pukien ohjelmointivirhe. No. Just näin. Juuri näin, se on hyvä. Kiitos Petri tuosta. Ole tarkkana noiden kanssa. Eli tota, äm, se, että kun, mitä kauemmas me mennään siitä meidän kyvystä hallita sitä järjestelmää ja niitä lopputulemia, niin sitä enemmän alkaa pelottaa. Eikö vaan? Ja, ja toisaalta mm -hmm. sitten se, että, että kun ihminen on pelännyt uutta tutkitusti sata vuotta, mutta ihan aikuisesti oikeasti aina koska se vaan menee niin, että, että silloin kun meillä ehtii päässä, päässä alkaa kiertää ne semmoiset, mikä olisi pahinta, mitä voisi tapahtua, semmoiset kauhuskenaariot, niin kyllä sitten tulee tosi vaikea, vaikeaksi uuden oppiminen. Ja just tämä, että kun me mennään epämukavuusalueelle, niin se on sananmukaisesti sanan epämukavaa. Mennään Sanski eteenpäin, niin mennään vaan. ehkä helpompi. jo keskustellaan tässä välissä ja sitten mennään sinne keskushermostoon ja aivoa, mitä ne aivoihin ja mitä ne touhua. Tai hermosto, aivot ja mieli. Mutta keskustellaan ensin tässä, että miksi laskin ja polkupyörä on ok, mutta läppäri ei. Mikä teknologiassa pelottaa tai on vaikeaa? Tehdään semmoinen tota, harjoitus, jota toivottavasti siellä tiimeissäkin, varsinkin silloin, jos etänä kokoustetaan, niin teette semmoisia pieniä keskustelutuokioita. Sanski voisi ohjata tämän. Joo. Tässä kohtaa, anna sulle. Anna vaan. Tota, me tehdään niin, että te, ketkä olette siellä etäkatsomoissa, niin voitte keskustella viruskaverin vieruskaverin tai pienen porukan 2-3 henkeä. Ja, ja tota, sieltä ne fasilitoijat voi sitten heittää tuohon chattiin ö, myöhemmin tai siinä tässä Tästä, niin kuin tämän ohessa kommentteja, te ketkä olette nyt vaan tällä linjalla, niin pohtikaa hetki tätä asiaa itse, koska ymmärtääkseni teitä on sen verran paljon, että me on vähän hankala tässä lähteä nyt keskustelemaan, niin pohtikaa itse ja laittakaa sitten tuohon chattiin, että mikä on teillä se teidän ajatuksen juoksu. Ja diginatiivit kanssa laittakaa omia näkemyksiä. Miksi joku on teidän mielestä ok, mutta joku ei? Teillä se voi olla joku muu. Ja annetaan tähän muutamia minuutteja aikaa, niin huikkaillaan sitten, kun laitetaan keräilleen kasaan. Jos et ole nähnyt, missä keskustelu on, niin katso sieltä tyypillisesti ylärivistä. Siellä näkyy sellainen puhekupla ja keskustelu ja sinne siis kirjoittamaan. Kirjoita uusi viestikohta ja painat paperilennokin kuvaa ja viesti lähtee ketjuun. Ai ihana Katja, tämä on just tämä, että mä varmaan puhuin sitä Kiinaa monelle ja sitten nyt Katja tuli ja suomensi, että puhekuplaa ja lennokkia ja näin, näin se etenee. Ja jos haluaa testailla, niin saatte ihan vapaasti kokeilla kaikkia kiffejä löytyy. Nyt saa testata. Ja jos te testin ja, ja, kokeilun myötä joudutte pois linjoilta, niin samasta linkistä takaisin. Nyt saa mellastaa siellä linjoilla. Tässä vaiheessa sanon, kun siellä ilahduttavaa aktiivisuutta chatissa. Eli näkeekö kaikki chatin, eli sen keskustelun? Jos, jos vielä ei ole avautunut keskustelu ikkuna siihen, niin sieltä ylärivistä paina kohtaa keskustelu, niin sitten näet, näet kavereiden kommentteja. Jatketaanpa tässä kohtaa. Sanski, oliko sulla siellä jotain vai? Mä, tuota, mä aloin tänne tuota, laittamaan kaikennäköisiä hymiöitä kaikille, mutta sitten aktivoidutte niin superisti, että mä pysyn edes perässä. Se on ihanaa. Niin. Ihanaa, tota, mikäs minulla mulla oli joku täällä, minkä mä pongasin. Mm, täällä oli tämä kommentti, että pyörällä ja laskemalla saa aikaan jokaista koskettavaa konkreettista toimintaa, ovat kansalaistaitoja ilman tietokonetta, kyllä pärjää tiettyyn pisteeseen saakka. Teknologiassa näitä eivät kuulu aikanaan yleissivistys ja käsitteisiin, miten olisi jatkossa digiajokortti pakko. Ja tästä mä itse asiassa lähdin miettii sitä, että kyllähän sä pärjät ilman pyörää ja laskintakin aika pitkälle. Mutta mut, mut sitten siinä tietyssä vaiheessa se helpottaa elämää, jos sä niitäkin käytät, että samalla tavalla kuin se tietokone. Ja just mitä, tietokone? Tämä, että, ne, ketkä osaa käyttää polkupyörää, niillä on selvästi mukavampaa kuin niillä, jotka ei, eikö niin, että meitä ajaa sinne myös se, se meitä kiinnostaa se. Tämä on vähän sama niin kuin kun opettaja sanoi, että sinä et opi kyllä sitten mitään ja sinulla ei ole muistia olemassakaan, mutta sitten kun samalta oppilalta kysytään, että mitäs Harry Potter siinä ja siinä kirjassa, niin sieltä tulee tekstiä vaikka kuin. Eli kun kiinnostaa, kun haluaa tietää, mistä muut puhuu ja haluaa samaa hommaa, niin meillä aivoissa tapahtuu niin, että me ei pelätäkään enää. Joo, tulee mustelmia polviin siitä polkupyörästä, mutta se, se, tavallaan se mustelma on siedettävä hinta siitä, että me päästään lujaa bileisiin kavereiden kanssa. Eli tavallaan se, että silloin kun meillä itsellä on hallinta, kun me itse pystytään hallitsemaan myös sitä, tavallaan kun se riskitaso, eikö niin, että se on jotenkin hallittavissa. Mutta tuolla kun puhutaan esimerkiksi hakkereista, hyvä, että nostitte esille, niin se, se on niin mystistä suota, se, se riskikartottaminen, että ei kyllä juurikaan tee mieli tarttua sitten semmoisiin teknologisiin toimenpiteisiin, jotka saattaa sinne viedä. Ja joku sanoi sitäkin, että oli hakkeri päässyt napannut koneen käyttöön. No hurjia tilanteita. Me mennään ihan primitiivipanikkiin. Ja, ja, nyt kun ajatellaan sitä, että, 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 ihmisen perustarve on kokea turvallisuuden tunnetta niin onko se nyt niin kauheita, että me mennään välillä paniikkiin. Se, koko ajan se, mistä me lähdetään, niin, niin, tavallaan, että on se, että me ymmärretään, miksi me joudutaan digipanikkiin. Minkä takia joskus, vaikka on natiivi, niin saattaa joutua paniikkiin. Ja se voi olla just tuo tilanne, mikä oli loistava. Ihan tarkoituksella me siinä alussa otettiin pikku hässäkkä, <lopuhun> jooko? Että Joo. natiivikin voi kokea, että apua. Tämän piti olla ihan timmissä kunnossa. Nyt on paljon ihmisiä langoille ja tuli tämä pikku moka. Mutta tämä, t tavallaan niin kuin tämä on se armollisuuden kohta, että tähän kun me kaikki, kaikki tavallaan suostutaan siihen, että moka tulee kaikille, oltimme oltiin me jäykkiksiä tai panikoijia tai, tai, tai vasta ihan vähän kokeiluhalusia, niin että me hyväksytään se, että panik tuota, ongelmia tulee, haasteita tulee. Ja kaikki sanoja ei voi osata, koska kun kesältä, kesälomalta tulee, niin taas on joku keksinyt uuden sana, että pikkuhiljaa. Haluaako joku siellä ottaa ää, osaa keskusteluun? Tässä kohtaa kysyn. Hyvä, jatketaan. <hätä> Mutta <hätä> kok Mä, kerro. Mä, mä repesin tälle Katja, Katja Giffille, että I'm sorry, että mun typevirhe oli kirjoitusvirhe, eikä Sanjassa. <laughs> <laughs> Joo, mutta ei syyllisiä, ei etsitä. Tämä oli kaikki ei hyvä tää oli, ei. Koska tämä oli suunniteltu juttu. Okei, okay, Joo. No niin, mutta mennäänkö hyvä, seuraava. Me eteenpäin? Sulla on ihan loistava esimerkki tämä seuraava. Hyvä. Eli tota, Silloin kuulkaa aikoinaan, kun hissit keksittiin, niin, ja te olette leffoista nähnyt, ja varmaan jossain voi vieläkin olla, että kun oli hisseissä oli se hissihenkilö, se hissin ajaja, joka piti kaikista huolta. Silloin hissit oli hyvin suosittuja. Hissejä alkoi tulla silloin, kun Manhattanilla oli, oli, alkoi tila loppu ja ruvettiin tekemään aina vaan korkeampia rakennuksia, niin sitten tarvittiin hissit, kun ei väki jaksanut kiikkuu niin korkealle. Mutta sitten tulikin ongelma, kun hissin kuljettajat, meni lakkoon eka kerran. Ei jaksettu nousta ylös, mutta ei myöskään, niin kuin, oli ongelma. Ja siihen, siihen, hätään, että kun ne jatkossakin ei ole aina käytettävissä ne hissin kuljettajat, niin keksittiin automaattihissi. Mutta, mutta, meni vuosikymmeniä, että niitä ei enää pelätty. Automaattihissien pelko alkoi hälvetä vasta sinne, kun sinne, sitten, kun sinne laitettiin hälytyskelloa ja puhelinta ja kuuntele tästä ja puhut tähän ja sitten, että annettaisiin rennompaa oloa, niin laitettiin vähän penkkiä sinne ja, ja, ja peili, että menisi huomioon siihen hiustenlaittoon ja, ja kaikkea tämmöistä. Saatteko ittenekin, kuka ei tykkää hissistä? Onko siellä joku, joka saa kiinni tästä? Että hissi esimerkiksi on kammottava yhä edelleen. Mä voin sanoa, että... Meidän tässä nykyisessä, kun asutaan kerrostalossa, niin tuo hissi on aika kammottava, koska se on 60-luvulta. Ja siinä se, se ovi menee tällä tavalla näin, tai ne, että siinä jos se ovi ei kulje mukana, niin se on aika pelottava. Mä kuulen mieluummin portaita, koska mm -hmm. asutaan neljännessä kerroksessa. Mä asun myös neljännessä kerroksessa ja meillä on iän, iän, iän vanha hissi. Ja mä oon kerran pitänyt seuraa, en tässä hississä, vaan toinen iä vanha hissi, postin joka juttu hellepäivänä sinne kerrosten välille, ja mä juttelin hänelle. Niin sen jälkeen mua on vähän inhottanut, jos ei mulla ole kännykkä mukana. Eli tavallaan se, että aina silloin, kun tulee taas se semmoinen tunne, että tässä on... Jos mulla on vaikka kova vessää kun mä oon kotia tulossa, niin mä mieluummin silloin meen portaita, ettei käy postin niin postinkantajalle. Eli tämä on tiedostamisasia, että huomaa silloin kun, kun vähän hirvittää ja huomaa silloin kun helpottaa, niin mikä se oli, mikä helpotti? Oliko se se hissimusiikki, mitä suomalaisissa hisseissä nyt ei juurikaan ole, mutta, tai, tai ta asuintalojen hisseissä, yrityksissähän niitä on. Tai sitten mikä, mikä sai mut siellä viemään sen huomio jonnekin muualle ja mitä tapahtui mun pulssille? Eli tämä ei se digi on ihan samanlainen, silloin jos meillä on joku kauhea kokemus taustalla, tai meillä on täysin sellainen olo, että mä en ymmärrä, mä en ymmärrä miten tämä, mitä mun pitäisi tehdä, mä en ymmärrä, miten tämän tekeminen helpottaa mun työtä, mä en ymmärrä, mitä nuo puhuu, mä en ymmärrä mitä mä tein väärin. Niin kyllä siinä alkaa hälytyskellot silloin äh, heilua tai soitella. Ja se on ihan normaalia. Se on ihan umpinormaalia. Onko joku muu semmoinen kuin, ää, tuleeko tästä joku esimerkki mieleen? Omista lapsista tai, tai jostakusta? Saako nyt, saako, nyt vaan mikin, saako nyt vaan mikin avata, jos joku haluaa, vai pitääkö se käsi nostaa? Miten pitää toimia? Saat, avatkaa mikki, katsotaan, lähdetään testailemaan jos unohtuu lapanen, niin sitten suoraan vaan mikki auki sieltä ylhäältä. Sen verran muuten tästä vielä, että kun se ei ole iästä kiinni. Eli hissejä, sitten kun ne automaattihissit, kun niihin tuli näitä kaiken maailman värkkejä ja helpottavia, rentouttavia elementtejä, niin sittenkin oli vielä vähän vaikeaa saada sellaista työväestöä sinne, niin sitten pistettiin liikkeelle semmoisia mainoksia lehtiin, missä isoäiti ja lapsi meni hissiin. Että kattokaapa, kun isoäitikin menee ja lapsetkin uskaltaa, niin sitten ei enää kehannut työväestökään jättää väliin. Kaiken maailman asioita on yritetty ja, ja kokeiltu, että saataisiin ihmiset rohkaistumaan. Aitako seuraavan slaidin, ei, ei vielä liian pitkiä hiljaisuustaukoja. Ei piinata teitä. Ei piinata. Ei. Uh, mut minkälaisia ajatuksia, nyt uh, voitaisiin kokeilla esimerkiksi peukkua ylös tai alas, eli mennäänpä sinne Uh, reagoi siellä, siellä, sen napin takana siellä ylhäällä. Siellä on se hymiö. Niin siellä on peukku ylös. Apua, mulle ei näy peukku alas. Sanski auto. Ei, ole, pe joo. Peukku ylös, sydän taputus. Sitten on semmoinen naurunaama. Ja sitten on semmoinen äh, yllättynyt naama. Miksei niin me tässä me enää vaikka ole peukku alas? Peukku ylös on... Yes, ja sitten se yllättynyt naama, joka on mm. toisessa reunassa, niin on niin peukku alaspäin, koska tässä ei tosiaan ole peukkua alaspäin. Mm. tässä. Hyvä. Eli uudet digitaaliset laitteet, järjestelmät, ohjel, ohjelmistot ja sovellukset Ihan fine periaatteessa, joo. Ja sittenhän nähän voi olla siis joka sovelluksia, nämähän voi olla kaiken maailman kivoja sovelluksia, mitä tuolla on. Harrastejuttuja siis. Mitä kaikkia sovelluksia siellä on? Pitää nyt yhtäkkiä aivan oikosolko, oiko että mitä kaikkea mulla on. Mulla Mutta on joo, vaikka nämä. Entä mitä seuraava? pelejäkin ja vaikka Pele, mitä sovelluksia. Näin. Joo, joka tykkää mm. niistä peleistä. No, tuolla on Lapanen pystyssä, annapa tulla. Joo. joo mä laitoin tuon hämmentyneen naaman, koska nimittäin mä huomaan sen, että Mä kaipaan tällä hetkellä myös sellaista tietynlaista niin hallinnan tunnetta niistä sovelluksista, ohjelmista ja järjestelmistä. Että sellainen tavallaan, että kun että, äh, haluaa niin kuin jotenkin oppia ja hyödyntää kaikkea kivaa, mutta sitten kun niitä tuntuu olevan niin kuin lukuisia. Eli se määrä, kun tämä kysymys, että minkälaisia tunteita, niin tuntuu, että... että äh, että osaisi valita niitä sellaisia niin kuin toimivia, sujuvi, sujuvuutta lisääviä sovelluksia, ohjelmistoja, järjestelmiä. Niin siksi ehkä niin kuin tällä hetkellä mulla on se tunne, että olisi ihan kiva, että jos ei ole ihan koko repertuaari käytössä. Hyvä pointti. Tosi hyvä pointti. Tuo, mun on pakko tuohon jatkaa tuohon tuula Hyvä kommentti, kiitos. Ni se, että mehän jatkuvasti aina otetaan kaiken näköistä uutta, otetaan uutta ja tämä varmaan helpottaa meidän elämää ja, ja sitten taas kokeillaan jotain uutta, kun se, että mieluummin se, että vaikka, vaikka nyt tämä Teams, niin se, että opetellaan käyttämään tätä ensin kunnolla ja sitten opetellaan myöskin se, että miten me tätä käytetään niin, että siitä on meille hyötyä, että se ei meitä kuormita. Tämä on sitten meillä siellä Viimeisessä setissä ehkä mietitään sitä vielä lisää, mutta enemmän. tosi hyvä pointti. Kiitos. Laitatko seuraavan polluskan? polluskan? Mitä te tästä sanotte? Sähköinen asiointi ja asiakaspalvelu. Se on sitä, että, että jos haluat puhua suomea, paina yksi. Jos haluat puhua ruotsia, paina kaksi. Siihen aikaan, kun olen aloittanut, työelämän, niin esimerkiksi jos asiakas nosti rahaa, niin sitten laitettiin pankin säästökirjalle merkintä, että nyt nostettiin ja mikä on sen jälkeen saldo. Sehän oli ihan hurjaa, että yhtäkkiä asiakkaat, pankin asiakkaat joutuivat ihan itse maksamaan laskuja. Ihan niin kuin, että mistä minä enää tule pankille maksan, kun joudun itse nämä laskutkin maksamaan. Ennen pankkitoimihenkilöt maksoivat, sinne vietiin ne, mutta tämä on niin kaukasta historiaa, että ihan itsekin hämmentää, että on semmoista elänyt. Ja nykyään et pääse pankkien maksamaan laskuja. No et pääse, et pääse. Et hälin tuskin päästä lainasta neuvottelemaan. Hyvä. Joo. No entä sitten? Ja sitten, mutta tämä me osataan jo ottaa. No some, sosiaalinen media, Facebookia ja Instagramia ja mitä kaikkea siellä on. Just näin. Ja tässä saattaa olla semmoinen vähän välineestäkin riippuen, mediastakin riippuen niin, että jotkut tykkää enemmän kuin toiset. Joo. No entä seuraava palluska? lähemmäs taas tätä työmaailmaa. Missä mennään tällä hetkellä? Loistava, just näin. Siis kun etäkokous säästää aikaa, eikä vaan varsinkin silloin, kun se osataan vetää, ja nykyään jo osataan aika hyvin. Ja sitten muista, joo, ja sitten ärsyttää, siellä tulee vähän just niitäkin, että voi ei. Eli just etäkokous, jos se kestää liian kauan, niin eihän sitä nyt jaksa sitten, kun aivotkin alkaa piiputtaa. Ja se on monta asiaa, millä sen voi vetää hyvin ja ei niin hyvin, mutta sitten täytyy muistaa, että oli tämmöinenkin aika, laita vaan Sanski se, se laina. Otetaan, otetaan Markolla on siellä käsi ah, pystyssä, kyllä. niin haluatko kommentoida? Vai tuliko vahinko käsi? Vahinko käsi. käsi. niin ei mitään. Kiitos, kiitos paha. koska Ää, näitä niin tulee se. aina ja sitten, sitten se käsi saattaa jäädä pystyyn, niin sittenhän kysytään, että onko tuo uusi vai vanha käsi. Niin. Et meillä on joka paikassa on omat nämä sitten nämä juttu, jutun, jutun sakke, että miten näistä asioista puhutaan. Uusi ja vanha käsi ja erhekäsi on kaikki ok. Hyvä. Seuraava paluska. Eli ajatelkaa, että silloin kun, kek, kun alettiin painaa kirjoja, kun kirjapaino keksittiin, niin pelättiin, että ihmiskunta tyhmenee, koska mieleen painamista ei samassa mittakaavassa enää tarvittu, kun se tieto löytyy kirjosta. Ei tarvinnut kaikkea opetella ulkoa. Että kyllä me ollaan, kuulkaa, kaikenlaista pelätty. Kaikenlaista. Ja nyt kirjatkin on ihan vanhaa maailmaa, kun Mä niitä kuunnellaan nykyään. ja ne on niin. tuolla. Mm, ne ei on ei, ei, ei lukemaan. Mutta ihan teuraava. paras on, kuulkaas, eilenkin olin sienimettässä ja kuuntelin siellä kirjaa, mutta Aivan. mitä sitten? No, tässä pysähdytään nyt vähän pitempään. Eli ihan sama, oltiinko me kivikau, asuttiinko kivikaudella ja oltiinko luolamiehiä ja naisia, vai oltiinko me Einsteinian tai niitä Grace Hoppereita, se oli se, kun keksi sen tietokonepukisanan, niin ihan sama, oltiinko me modernilla ajalla vai vanhalla ajalla, niin meidän aivot on kuukaa aina vaan samanlaisia. Ja, ja käydään pikkusen läpi tässä, kun mä käytän sanaa mieliä, mä käytän hermostoa ja kaikkea näin. Eli keskushermosto on aivot ja selkäydin, ja, ja sitten on ääreishermosto, mikä on se kaikki muu. Mutta tavallaan, kun mä puhun aivosta ja, her, aivostosta ja her, aivoista ja hermostosta, niin se on, ne on ne meidän sisäiset vahtikoirat, jotka pitää meidät turvassa. Niiden tehtävän on pitää meidät turvassa. Ja, ja tota, mieli taas on, on aivot työssä. Eli mieli on se osa meitä, joka ajattelee, tuntee ja valitsee koko ajan. Mielessä, paljon on semmoista mielessä, mitä me ei edes hoksata, kun me ajatellaan samoja asioita jo 20 vuotta. Eli ne painuu, se on vähän niin kuin, ne menee sinne alitajuntaan monet asiat ja monet pelot menee sinne alitajuntaan. Ja, ja se, että kun meille esitetään joku tai uutta, niin oltiinpa me tosiaan uudella tai vanhalla ajalla, niin me ei ole ohjelmoitu epäröimään, jos me ei tiedä, mikä on lopputulema. Eli, ja, ja sitten kun me epäröidään, niin, niin sitten tulee stoppi. Eli sekin, että jos, jos mua, joku pyytää mua jonnekin, tai joku pyytää teitä jonnekin, että te ette ole ikinä ennen siellä ollut, huvipuiston johonkin hurjaan laitteeseen, pienikin epäröinti, niin teille menee aivot ja hermosto pistää jarrutuksen päälle. Sen takia, että kun ne ei tiedä tuolla pimeässä, että mitä te olette tekemässä, mutta ne hoksaa, että nyt joku teissä epäröi ja sitten ne päättää pitää teidät äh, turvassa. Eli parempi tehdä vaan pysyä siellä mukavuusalueella, tehdä niitä vanhoja asioita ja jopa niin, kuin niin että semmoinen tu tuttu tuska on parempi niille kuin tuntematon riemu, koska ei tiedä, mitä me lähdetään pöljäilemään eikä vaan. Mutta se haaste tässä on se. Että kun ihminen, meillä on tämä suuri prefrontal korteksi, tämä etuotsalohka, ja meillä on valtavat aivot, joilla me voidaan ajatella, ei aina niin fiksuja asioita, niin mehän voidaan lojottaa maata olohuoneen sohvalla sunnuntaina kello neljä, ja me mietitään työasioita, ja me saatetaan itsemme pelkällä ajatuksen voimalla totaaliseen panikkiin. Eikö niin? Jos meillä on stressinen, semmoinen ylikuormittava jakso töissä menossa. Eli me saadaan itselle aikaan täydellinen stressireaktio. Ja mitä ihminen tekee silloin, kun se, se on stressireaktiossa? Se joko taistelee, pakenee, piiloutuu tai jähmettyy. Ja, ja se idea tässä on just se, että kun siellä aivot ja hermosto, ei tuolla ainoa niiden tavallaan niinku pääsy tutkimaan ulkomaailmaa silmät mutta kun silmät, sitten on kaikki nämä muut aistit ja sitten on kaikki mahdollinen, mikä tavallaan saa ne semmoiseen asentoon, että nyt, nyt ei edetä hetkeäkään. Ja mitä, se liittyy digipaniikkiin, niin nyt jos me ajatellaan vaikka siitä laitteesta, jos me vaikka ajatellaan niin, että, että mä kuolen, jos tulee vielä yksi sovellus, mä, siis henki lähtee, jos vielä keksivät jotakin. No, kun me tämmöisillä kuvilla puhutaan, niin se on aika hälyttävää tuolle meidän äh, elossa pitävälle järjestelmälle, eikö vaan? Et tavallaan, että kun aivot on niinku, no ennakoinnin ja ounastelun ja semmoisen aavistelun supertietokone, niin, niin meidän pitää muistaa, että se miten me asennoidutaan uuteen, se mitä me puhutaan siitä digistä tai jostain uusta sy uudesta systeemistä, niin siellä sisällä rekisteröidään se kaiken aikaa. Ensi kerralla puhutaan enemmän niistä, että mitä tapahtuu, kun me keljulla tunteella tehdään töitä. Mutta sitten toisaalta se, se helpottaa meitä, että mieli, siis eli se oli se ajatukset, tunteet ja valinnat, eli sanat ja teot. Toisaalta nehän haluaa viedä meitä koko ajan pois kärsimyksestä ja kivaan. Et, et tavallaan niin se, että et meitä ajaa koko ajan semmoinen optimistisuus, hyönteisyys ja sitten toisaalta meitä jarruttaa se. se sisuskalujen tarve pitää meidät hengissä. Mutta nyt tulee tähän sitten semmoinen helpotuksen tunne. Eli Jody Spencer on tämän kaikkein parhaiten mun mielestä selittänyt, mutta mut siis se, se tieto siitä, että et mitä tahansa me treenataan, siitä tulee tapa ja sitten siitä tulee semmoinen pikatietonne aivoihin. Me ei tarvitse miettiä joka kerta, kun me pannaan harkka suuhun, että miten se syöminen tapahtuu. Se on meillä pikakaistana aivoissa, niin tämä sama voi tapahtua. Teknologialle. Kun me askel kerralla opitaan, niin siitä tulee yhtä normaalia kuin pyörälaajosta. Eli kun mikä tahansa neurologinen verkko, eli aivoissa tai, tai kehossa aktivoituu, niin syntyy semmoinen mielen tila. Ja, ja se mieli on eri asennossa. Ajatukset, tunteet ja sanat ja teot on eri asennossa silloin, kun me nyrkkeillä ja silloin, kun me tanssitaan. Tanssiessa me ollaan me ollaan fiksumpia kuin silloin, kun me nyrkkeillään, kun me vaan keskitytään siihen. Saatte kiinni tästä, mutta tota, se, se, on hirveän tärkeää, että me ymmärretään puhua itsellemme fiksusti silloinkin, kun meinaa paniikki iskee, jos me halutaan päästä äkkiä siitä paniikista eroon. Mutta tästä enemmän ensi kerralla. Laitako lisää palluroita siihen? Laitaan. Mä laitan Elikkä... kauheasti palluroita. <laughs> Joo, eli stressitilassa on normaalia reagoida primitiivisesti. Meidät on sillä lailla tehty. Ja sitten, kun me muistetaan, että luovuus, päättelykyky ja älykkyys on käytössä heti, kun me rauhoitutaan ja luotetaan siihen, että kyllä me tästä jotenkin selviydytään. Mutta paniikkitilassa, niin silloin kun me ollaan elojäämiskamppailussa, joko kuvitellussa tai oikeassa, ei kuulukaan olla kauhean luova, Ei kuulukaan päätellä ja vertailla ja hioa älyä. Silloin kuuluu vaan selvitä hengissä. Mutta kun me ymmärretään, että se on, on vain joku digisysteemi, kyllä tästä selvitään. Ei me olla oikeasti vaarassa. Hyvä. Seuraava. Tästä tuli melko lailla niin kuin lapiollinen. Mutta siis nyt kun paluu tuohon digistressiin, niin mitä se on? Niin se on just sitä, että kun ne teknologiat aiheuttaa meille haasteita. Se kuormitus liittyy sekä niihin itse laitteisiin että sisältöihin, niin kuin te olette monta kertaa sanonut. Eli joko meille tarjotaan liikaa erilaisia teknologioita, tai niitä teknologioita ei osata käyttää riittävän hyvin. Tässä voi olla sekin, että meille ei ole tarjolla semmoista koulutusta, jota me ymmärretään. Mä oon monta kertaa ollut esimerkiksi ura-aikana koulutuksessa, jossa mä näen, että nuo oppii heti, ja, ja, ja meitä on tässä parjoille ei kertakaikkiaanko kolaha. Tai sitten se, että sen teknologian avulla pitäisi omaksua liikaa tietoa suhteessa siihen rajalliseen työaikaan. Et nyt riitti, vähän Tuulakin sanoi tästä, että olipa ne sitten vapaaehtoisia tai ei. Ja sitten Tähän sama suulastilliseen vielä, että ajatelkaa semmoista työtä, johon, johon on käyty koulu sen takia, että se on hirveän ihmisläheistä työtä. Vaikkapa opettaja tai semmoinen terveydenhuollon, oikein kokenut terveydenhuollon työntekijä, joka, joka on kouluttautunut ihmissuhde- ja auttamistyöhön. Ja yhtäkkiä kaikki ne työn prosessit muuttuu ihan tavallaan päälaelleen, kun täytyy, se teknologia on tullut niin isoksi osaksi sitä työtä. Ja yhä enemmän kuluu aikaa niillä laitteilla. Että yhtäkkiä sieltä joku saattaa sanoa, että mua on niin stressaa, koska mä koen, että tämä ei ole se työ enää, johon mä halusin ja johon mä kävin koulut. Et mulla on ihan ammatillinen identiteettikriisi, kun mä yhtäkkiä keskustelenkin tämän, tämän typerän ohjelman kanssa, kun minä haluan keskustella noiden asiakkaiden kanssa. Kun tunnistaanko joku väestään tai itsestään. Täällä on muuten hyviä kommentteja liittyen just asia asiakkaisiinkin tästä sähköisestä ajanvarauksesta. Niin käyty, käyty Hyvä, hyvää, vähän niitä ke, hyvää keskustelua myös täällä. Että, et toinen henkilö kommentoi, että sähköinen ajanvaraus on ihan paras ja sitten vastakommenttina tulee, että et kyllä, mutta jos se on ainoa vaihtoehto, niin se ei enää olekaan hyvä asia. Et lähinnä tarkoitan tällä sitä, että kaikki eivät osaa tai halua asioida sähköisesti, et vaihtoehtojakin pitää olla. Tuossa oikeastaan mä palaan vähän siihen, mitä sä tuossa aikaisemmin mm, sanoit siitä kuormituksesta puhuit ja täällä oli uh, Semmoinen kommentti kuin liikaa! Tai ainakin liian paljon kanavia, mistä pitäisi valita ja miten osaa valita. ja Tähän oikeastaan liittyen se että siihen koulutukseen ja muuhun, niin itse kanssa me kanssa olen isossa organisaatiossa niin kuin, jossa, jossa, sitten on todella paljon eri tiimejä, siis Teams-tiimejä, Teams-kanavia ja muuta, ja, ja voitaisiin ajatella, että no ratkaisu on se, että no liinataan ja poistetaan niitä kanavia, mutta välttämättä se ei ole se oikea ratkaisu, vaan oikea ratkaisu on se, että me opetetaan ihmisille, että miten sä hallitset ne asetukset sillä tavalla, että sä saat inputin sieltä kanavasta, joka on sulle relevantti. Koska silloinhan sä saat oikeasti vain sen tiedon, mitä sä tarvit, ja se muu tieto ei sua kuormita, koska siellä on riittävästi niitä kanavia, että sitä pystyy niinku hallittemaan. Tämäkin on niinku just, just se, että pitää ymmärtää se teknologia niin hyvin, että et Sieltä löytää sen tavan, miksi siitä on oikeasti hyötyä, eikä niin, että se nimenomaan kuormittaa. Just näin. Ja sitten hyväksytään sekin, että jos se on oikeasti ollut väärä hankinta, yrittäjänä joskus tulee semmoinen kauhea tuskanpaikka, että miksi mä menin satsaamaan tuohon teknologiaan, miksi mä menin ottamaan tuon järjestelmän meille, kun se ei toimi. Ei ole ensimmäinen eikä viimeinen organisaatio, iso tai pieni, kun lopetetaan jonkun systeemin käyttöön ja otetaan uusi. Se tulee kalliiksi välillä, mutta sitä se joskus on, kun ei osaa tietää etukäteen, mitä kaikkea tulee eteen. Esimerkiksi ja sitten pienessä mittakaavassa vaikka joku Slack. Niin se, se toimii tai ei toimi, se on otettu käyttöön ja sitä on jätetty muualla pois. Ja sitten yhtäkkiä minä omassa työssäni huomaan, kun mä noita nuoria johtajia ää, heidän rinnallaan kuljen, niin, niin joku, joka on ihan eri aito, aikavyöhykkeessä, niin sanoo, että Pirkko, nyt sun pitää ottaa käyttöön tämmöinen ja tämmöinen videoviestin järjestelmä, että hän ei jaksa näitä tällä vaikka varsinkaan jollain sähköpostilla, mikä on ihan aikune, Niin sitten lähtee loom-videot viuhumaan. Sitten sitä vaan opetellaan joku asiakas lähettää mulle video, jossa hän puhuu mulle ja kysyy minulta ja sanoo, että vastaa tällä samalla systeemillä, niin siinähän opettelet jo vähän äkkiä. Mutta mm. siinä kohtaa se on miellyttävää, koska siitä on hyötyä, eikö vaan? Mm. Että, mutta että, ei, kaikki ei aina me heti oiko kaikki ei me aina hyvin. Ihanaa aktiivisuutta. Seuraava. Mä nostan tuolta. Seinäjoen, Seinäjoen erinomainen kommentti, että tulee mieleen joskus tai jopa usein näkyvä reaktio. Ää, voi, mä oon niin vanha, tyhmä tai jotakin muuta sellaista, että enhän mä osaa jotakin, niin XXX. Siis itsensä alentaminen, eli ikään kuin valmiiksi jo luovuttaisi, että miten voisi oppia sanomaan, että mä en osaa, puhu hitaasti, selitä uudestaan. Just näin. Ja tämähän liittyy taas siihen, siihen kieleen. Eli just tämä, tämä, mikä meidän on hirveän hyvä muistaa, mikä oikeasti täytyy muistuttaa muuten tästä teidän loistavasta opastyökirjasta, tämmöinen kohti parempaa digiosaamista. Siellä muistutetaan siitä, että ikä ei ole niin iso asia kuin asenne tai ne, ne yksilökohtaiset erot. Ajatelkaapa semmoinen, tai niin kuin Visa Honkanen sanoi hussissa töissä, mikä joku dosentti siis oli dosentti, mutta en muista millä alalla, mutta joka tapauksessa hän sanoi sitä, että kyllä vanhimmat tulee varmasti vielä takaisin, että, että joo, kun ikää tulee lisää, niin se aivojen tietojen käsittely, nopeus ehkä hidastuu, ja me ei muisteta ihan samanlain, mutta, mutta se, että me nähdään sit kun tulee kokemusta lisää, ei niinkään isä, ikä, vaan kokemusta. Nähdään metsäpuilta, on vahva työkokemus, tulee sitä, se motivaatio on monesti syvempää, kun näkee ne merkitykset siinä työssä, on näkemy, näkemyksellinen ja sitten osaa olennaiseen keskittyä, ei ihan lähde joka panikkijunaa. Eli se, että ei ole, ikä ei tosiaankaan ole se juttu, mutta eri ikäisinä meillä on eri ikään kuin painolastit. Jos, jos on paljon ikää, niin painolasti voi olla se, että hidastuu, ei viitti enää niin, toisaalta ei viitsi, mutta ei ehkä kykenekään enää niin lujaa sähköimään siellä. Ja toisaalta, jos on nuori, niin puuttuu se kokemus. Ja, ja just tämä, että siinä kohtaa me taas päädytään oman mielen kanssa juttelemaan siitä, että onko se absoluuttisen totta, että mä olen tyhmä. No ei, jos mä oon esimerkiksi lähtenyt liikkeelle vähän siitä puhelimesta miksi sitä sanottiin, mikä meilläkin oli, ja sitten nykyään mulla on älypuhelin. Että se on ihan soopa, että me on tyhmiä. Tai että vanha koira ei osi opi uutta. Tähän me palataan ensi kerralla. Se on ihan soopaa. Kyllä pystyy, kyllä oppii. Ja sitten se, että ikä ei ole kriteeri yhtään mihinkään. Sen sijaan asenne ja ne omat vahvuudet, yksilökohtaiset vahvuudet, on iso avain. Ihan sama minkä ikäinen. Helppo mun sanoa, että ikä ei ole, ei ole merkitystä, kun mä oon tällä puolella. Mutta tota... <laughs> <laughs> Mulla oli jo, mä olin monessa kohtaa parempi nuorena ja mä olen monessa kohtaa parempi vanhana. Mä en ole vanha, mutta joka tapauksessa mä oon kokenut. Mm, hyvä. Eli taas tämä, että miten me puhutaan itsestä. Eli sitten lähdetään vetämään äh, äh, hommaa kiinni. Eli se, että, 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 että tunnista ne sun esteet. Et onko se se, että se menee rikki tai onko se se, että mä en ymmärrä. Hoksaa, mitä sä ajattelet, mitä sä tunnet, minkälaisella laukalla sä meet ja miten sä puhut liittyen itseesi omaan kykyyn oppia tai puhua siitä teknologiasta, ettei turhaa viedä niin, sitä sisäistä vahtikoiraa äh, ihan äh, taisteluasemiin. Sitten ymmärrä, että uuden vastustaminen on täysin luonnollinen reaktio. Hissillä meni kymmeniä vuosia teillä on mennyt tosi vähän aikaa opetella teidän digireleitä. Ja sitten se, että muokkaa pikkuhiljaa sitä sisäistä puhetta, jotta se digipanikki hellittää. Hyväksy, että sä oot just sellainen kuin sä oot. Sulla on just ne ja ne tavallaan niin kuin, ä, valmiudet oppii sitä ja tät. Jotakin sä opit nopeammin kuin joku toinen ja jotain hitaammin, mutta kun me ollaan erilaisia. Ja sitten se, että jos sinne saa sen mielenkiinnon mukaan, se on helpompaa. Hoksaatteko sen, just tämän mielenkiinnon? Eli tärkeintä on nyt, se tärkein tehtävä tässä kohtaa, ja jatketaan ensi kerralla lisää, mutta se, että itsensä kanssa on kommunikoitava, laitas kaikki pallurat sinne, tavoitteellisesti, täsmällisesti, yksityiskohtaisesti ja relevantisti. Ja muistetaan aina, että mielikuvitus voittaa logiikan. Sammutetaan ne kauhukuvat ja negatiivinen ajatuskierre. Äh, vaikka olisi kyse hakkerista, niin päätetään, että, et minä hoidan nyt tämän homman. Mutta se, että annetaan meille sisäisesti meidän systeemille, meidän aivoille, hermostolle, meidän mielelle tehtävä hirveän säntillisesti. Mä teen nyt tämän tehtävän ensimmäisenä aamulla, koska palkintona aikasaamisen ja hallinnan tunne. Eli se, että jos, varsinkin jos se tuntuu inhottavalta, niin tehdään se äkkiä pois, ettei se kasaa sitä ylikuormituksen tunnetta, ettei se tikuta takaraivossa ja tee meistä sillä tavalla tyhmempiä, että meillä menee aivot yksinkertaisesti kiinni. Eikö niin? Aina, kun me ollaan panikkitilanteessa, niin, niin meistä tulee kapea- katsosia, ka, äh, kats, miten se sanoo, kapea- katseisia ja, ja tota, me ei olla niin loogisia. Sitten toisaalta ollaan täsmällisiä. Mä rauhoitan nyt itseni, mä hengityn, hengitän, mä keskityn, jotta mä opin tämän toiminnon mahdollisimman nopeasti ja pysyvästi. Eli mä se tapahtuu vasta, kun mä rauhoitun. Eli nyt mä jotenkin rauhoitun, vaikka sanomalla, että kyllä mä jotenkin tästä selviän. Ja sitten yksityiskohtaisesti, että mä yritän, erehdyn, pyydän apua ja toistan, kunnes toiminto tämä on hallussa. Ei koko, koko laaria kerralla, vaan se, mitä mä nyt tarvin tämän tehtävän tekemiseen vaikkapa. Ja sitten relevantisti. Muistutetaan itselle, että tästä on mulle hyötyä koska. Ja nyt te siellä diginatiivit. Teillähän tämä ei välttämättä tunnu miltään. Mutta se, että, että autatte muita näissä tilanteissa, hyvä. Eli siinä tämänkertainen tämän äh, vastaus kysymykseen, miksi se digipanikki iskee. Huh. Pirkko, sä oot niin ihana, kun mä hengästyn, kun mä kuuntelen sua, kun sulla oh. tulee niin asiaa. Mä tuolta nostan äh, Katjan kommenttiin siitä, että se äh, Seinäjoen Amkirta saa ja maakuntakorkeakoulun asiamiehiltä niin saa painotuotteena myöskin sitä, näitä oppaita. Ja ne on tosi, tosi laadukkaita, että jos ei teillä vielä ole, eli voi ladata tai sitten sieltä. Ja me tosiaan jatketaan ensi kerralla. Kiitoksia tästä kerrasta. Eli ensi kerralla mennään sitten aivoihin vielä syvemmälle sisälle ja viimeisellä kerralla sitten mietitään vähän sitä oppimista ja priorisointia ja semmoista. Ja jos nyt tulee tässä välissäkin jo jotain, niin tuolla löytyy meidän yhteystiedot, niin voitte olla, voitte olla meihin yhteydessä myöskin, niin voidaan sitten antaa semmoista henkkohtaista sparrausta myöskin. Eli ensi kerralla me vastataan kysymykseen, että miten me hellitetään omaa ja muiden digipanikkia silloin, kun se panikki iskee päälle. Jotta, vaikka me oltaisiin kuin nativeja ja kuin osaavia, jotta me ymmärrettäisiin, että se toinen ei ole tyhmä, vaan se toinen ajattelee erillä tavalla, tai se, se on siinä tilassa, että se ei nyt ole aivan karpeimmillaan kuin silloin ikään kuin tämä yläkerta kiinni. Ja nyt minä antaisin Katjalle. Kyllä. Kiitoksia tästä kerrasta meidän kaikille. puolesta. Niin Seinäjoen katsomaan. Katja, olepas hyvä. Mahtavaa. Kiitos teille. Kiitos kaikille osallistujille tästä ensimmäisestä kerrasta. Ja nyt te näette tuossa ruudussa sen, mitä me ollaan tämän Petrin kanssa tehty täällä. Eli tämmöinen sovellusesittely. Kertoisitko lyhyesti, että miten tämä sitten toimii, kun sen linkin avaa? Mitä siinä tapahtuu? Mistä painetaan? Kuka puhuu? Miten se pysähtyy? Mitä tietoa sieltä saa? Joo, eli tosiaan keskisen Petriä ammattikorkeakoulusta. Ja tämä, mikä tuossa näkyy, niin sinne aukeaa tuollainen pääsivu. Ja siinä on leipainike, mistä lähtee video pyörimään. Onko on tämä? Siinä keskellä näkyy. Ai, se on se nyt leikekuva, niin siinä. Näy, mutta Ei, mutta se linkin takaa löytyy. Siinä on tota meikäläinen ja meidän koira antaa vähän vinkki, eli ei tarvitse etsiä niitä videoita, vaan ne löytyy tuolta palkoitten takaa, mikä tuossa näkyy. Eli siellä on tuo YouTube-kuvake, jota kautta saatte tuon ohjen sitten auki. Ja videosta sen verran voin sanoa, että siellä aukeaa sellainen pienempi ikkuna, sen voi suurentaa koko ruudun kokoiseksi siellä voi myös sitä videon tarkkuutta säätää, eli se on sen rattaan kuva, niin jos se näyttää aluksi suttuselta, niin sieltä kannattaa tarkistaa, että ottaa sen full HD-tarkkuuden käyttöön. Eli niin. se tarkoittaa, että niin tarkka kuin mahdollista. Niin, että Joo. pitäisi kyllä näkyä, näkyä sitten ihan, ihan kirkkaasti. Ja näitä ne tulee sitten tosiaan, tämä Teams sitten on Screenpal ja ThingLink vielä sitten kolmantena. No tämähän voisi olla hauska idea, että näitä katselisi vaikka siellä työporukalla yhdessä, niin tämmöinenkin voi ehkä aiheuttaa keskustelua, eikö vaan? Kyllä, ainakin sitä videon laadusta. Selvä. Tällä kertaa me sanotaan, että hei parallaa ja nähdään ensi torstaina samaan aikaan. Yhteiskatsomossa kello neljältä kaffia ja sämpylää ja, ja sitten 16.30 tavataan kouluttajat Sanski ja Pirkko ja meikäläisten porukka myös. Hei hei!